No niin, me pois. Me pois. Koska se sanoit, että Victor on tämän paras peli. No niin, me pois. Sinä olet hyvä poika. Onks toi sinä, Väinämöinen? Väinämöinen. Hei pojat, mitä te teette? Mitä? Mulla on sulle säkväinen sisälle kuule. Miks mä Askaa huone. Miks sulta kerrotaan, kuinka poika? Nyt mä pikkasen tennistin sitä pois. Mitä sä teet?